Morjesta vaan kaikille katsojille taas ja tervetuloa tähän ohjelmaan. Ja kuten varmaan nokkelimmat huomasikin, ohjelman nimi on muuttunut. Tämä ohjelma ei enää ole Video Unboxer, vaan tämä on nykyään Videosäkki. No, tähän johtopäätökseen tulin sen takia, että mulla ei ole enää niin kuin semmoista määrää laatikoita unboxattavana, mitä mulla aikaisemmin oli. Eli siis mähän loin tämän ohjelman alun perin sitä varten, kun mulla oli niin sikana noita juustolaatikoita, mitä mä sitten unboxasin. Mutta mä ajattelin, että nyt tämän nimi on Videosäkki, joten tätä aihetta voi vähän laajentaa. Eli jos mulla ei ole unboxattavaa, siis niitäkin tulee, mulle tulee kyllä postitse paketteja harva se päivä, no ei nyt ihan, mutta kyllä niitä on tulossa, ja tuleekin. Niin kun tulee laatikko, mä voin unboxata sen, mutta sen lisäksi mä voin käydä läpi noita mun videohyllyjä ja voin käydä läpi myös DVD:itä, Blu-rayita ja tällä. Ne on kaikki vähän niin kuin saman kokonaisuuden alla. Että sen takia tämä on nyt Videosäkki, erilainen nimi. Ja mähän kysyin tuolla mun live-lähetyksessä ja muuten kanavalla on kysynyt, että mikä tämän ohjelman nimi olisi, että pyysin katsojilta hyviä näitä nimiehdotuksia. Kyllähän siellä hyviä tuli kieltämättä. En nyt muista kuka laittoi, mutta se oli se hikinen Videosäkki. Hikiset Videosäkit oli yksi erittäin vahva idea kyllä. Se oli pitkään mukana tässä loppuun asti, mutta mä ajattelin kuitenkin, että tämä alkuperäinen Videosäkki oli. Kuitenkin se on virtaviivaisempi, se on yksinkertaisempi sitten. Ja muutenkin, ei nyt koko ajan olla niin hikisiä niin kuin hikisissä leffanörteissä. Ei olla, vaan täällä ollaan käyty jopa suihkussa välissä. Niin, olihan siellä sitten, kanssa oli tosi hyviä sitten näitä muitakin videohinttiä ja semmoista, mutta niin kuin, en mä nyt ihan, vaikka onhan se hauska, mutta en mä nyt halua ehkä välttämättä olla tunnettu videohinttinä. Vaikka ehkä semmoinen voin ollakin, mutta niin kuin, kuitenkin mennään tällä Videosäkillä. Ja todellakin, niin siis juu, tästähän tuntuu, että on kulunut vaikka kuinka kauan, että mä oon taas täällä studiossa takaisin, koska siis mähän olin noissa reissuilla, olin Raahessa ja Tervolassa sitten kuvaamassa toisten ihmisten kokoelmia, ja voi vitsi, oli kyllä hieno reissu, ja hienoja mun kesälomareissut kyllä, tykkäsin tosi paljon, mä haluan todellakin lähettää kiitoksia sinne Raaheen ja Tervolaan kaikille ihmisille, kenen tykönä mä kävin kuvaamassa näitä videoita, typeriä videoita, niin että kuinka ihana ja hieno, vieras Koreaa porukkaa he ovat kyllä, että niin kuin oli ilo mennä käymään siellä ja taltioida näitä videoita sitten videonauhalle ja näin poispäin. Ja siis niin kuin todella lämmin fiilis mulle jäi jälkeenpäin ja niin oli kyllä niin kuin mahtavaa, että niin kuin erittäin suuret kiitokset sinne niin kuin vieras paikkakunnille, jossa kävin vieraan. Ehkä mä voin jossain muuallakin sitten käydä sitä. Nämähän oli aika yllättävän suosittuja nämä videot, että ne on saanut yli 1000 katsojaa, että mikä on kyllä mun kanavalle ihan hyvin. Ja kohta muuten menee 1500 tykkäystä rikki, että sitten mä teen erään 1500 tilaajan spesiaalin, mulla on siihen yksi idea, mutta spesiaali tulee sitten, kun menee 1500 rikki. Että onkohan se nyt 1460 jotain tai jotain. Mutta vaikka oli hienoa käydä vierailulla ja oli lämminhenkistä porukkaa ja kaikkea sellainen, se ei ollut ainoa, mitä tarttui käteen, sillä tähän palo comeback-jaksoon ja Videosäkin ensimmäisiin jaksoon olen valinnut aiheekseni sotasaalis. Eli nämä on sitä saalista, mitä mulla jäi näiltä reissulta käteen. Okei. Mä puhun paskaa, siis en mä kaikkia näiltä reissuilta saanut, että niin kun, onhan tässä osa on tullut postista ja osa on tullut täällä, mutta pistetään nämä nyt samoihin laatikoihin sitten, menkö ne nyt saman aiheen sitten niin kun viitan alla. Eli mulla on siinä jälleen kerran, juustolaatikot palaavat, kaksi Turunmaa juustolaatikko täynnä videokasettia, ja minä alan ne nyt sitten teidän iloksenne unboxaamaan. Eli ensin ekassa jaksossa siis tuo eka laatikko ja sitten tokassa jaksossa toka laatikko. Eiköhän sitten aleta hommiin. Ja tietysti supersäkki, eli parhaat on jätetty kummassakin tapauksessa sinne loppuun, että niin kuin kannattaa katsella loppuun asti.
Oi, vittu, turmaa, satanan, perkeleen, paskaa, vittu. Se on taas tullut takaisin, valauta, niin kuin vittu, ei ole hienompaa. Ei todellakaan ole hienompaa kuin unboxata Turunmaa laatikko. Oi, aletaas hommi. Mä pistän ton tuplanäön päälle. Mulla on tässä tämmönen video, miksikä tota sanotaan? Sanotaan vaikka, että videocam. No niin. Ensimmäisenä meillä on tässä viidakon kosto. Kyllä. Tää ei tullut mistään kenenkään kämpiltä, missä mä kävin vierailulla, vaan tää on tullut ihan postissa, että tilasin Huutonetistä viidakon koston. Ja vähän pelotti tämä kasetin ostaminen, koska tää on taas tätä Warner Home Videon, miksi tää sanotaan, pilvikantista sarjaa, ja nämä kaikki on tosi paskoille nauhoille tehty. Se on tätä German Agfa paskaa. Tässä ei kyllä lue Germania, mutta niin kuin kuitenkin voi olettaa se. Mutta onnekseni tämä vähän, se taisi vähän alussa pomppia se kuva, mutta niin kuin, ei mitään sen kummempaa. Tämä ihan helposti voi tämän filmin katsoa. Itse leffahan on tämmönen eläinkauhusysteemi filmi, eli tässä näyttelee Tom Skerritt ja jotain muita ihmisiä, ja kyseessä on Afrikkaan sijoittuva elokuva, missä Tom Skerritt sitten niin kuin saapuu sinne, ja sitten eläimet alkaa hyökkäilemään ihmisten kimppuun. Ne etsivät ravinnokseen lihaa, ihmislihaa. Lätimerin perheen plantaasi on joutunut eristyksiin, kun radioyhteys ulkomaailmaan on katkenut. Loukkuun jäänyt puolustuskyvytön perhe on houkuttelevaa riistaa verenhimoisille saalistajille. Taistelu elämästä ja kuolemasta voi alkaa. No niin, siinä kuulitte. Hieno kasetti, ja eikä todellakaan. Nämä ei ole kyllä kauhean yleisiä, viidakon kostot, mutta siis nämä tämmöiset pilvikantiset Warnerit kyllä, että niitä harvemmin liikkuu missään myynnissä. Ja tätä en ole aikaisemmin myynnissä näkynyt, tätä viidakon kostoa, että tämä on sikäli niin kuin, on kyllä mun mielestä ihan ok, minun mielestäni ok hankinta kyllä. Pistän nyt tän videokämiin tämä noin. Saatanan kurkkuköhä. Vähän yskittää. Sitten oi, Way of the Dragon, Way of the fucking Dragons, hyvät ja naiset ja herrat. Bruce Lee, eli Lohikäärmeen tie. Ja siis tää on siis Men of Action-kasetti, Finkinon julkaisema. Ja leikattu paskahan tässä on kyseessä. Jostain syystä tätä on leikattu vielä enemmän kuin sitä Barium-videon julkaisemaa Way of the Dragonia. Kummakin on elokuvatarkastaman läpi katsomia, että en kyllä osaa selittää, että minkä takia tätä on enemmän leikattu kuin sitä Barium-videon versio, mikä on aikaisemmin tarkastettu. Mutta joka tapauksessa tätä on leikattu. Mutta tämä ei ole mun mielestä kauhean yleinen Men of Action-kasetti siitä huolimatta, koska niin kun, mä en edes muistanut, että tätä oli julkaistu. Niin kun, tätä ei ollut Fix-galleriassa, ainakaan tätä kuvaa ollut. Ja sitten kun tämä tuli filmi, siis niin kun mä sekoitin sen tuohon Big Bossiin, koska niin kun, tämä sama kuva kuin Big Bossissa on täällä alhaalla. Mä sekoitin, että Big Boss on tuossa. Olikohan mulla Big Bossissa? Mä aloin katsoa, että hetkinen, mitä vittua, siis tää on Way of the Dragon. Okei, mä otan tämän plakkariin sitten. Mutta Way of the Dragon on siinä. Jos joku haluaa nähdä, että miten se on leikattu, niin tässä on kyllä semmoinen hyvä video sitten, mitä kannattaa etsiä. Mutta niin kuin, jotta Men of Action-kokoelma on täydellinen, niin kyllähän sinä tuonkin tarvitset sitten. No niin. Way of the Dragon. Ja kokonaista 4 euroa minä köyhdyin tästä mahtavasta pätkästä. Sitten, missä se on tossa joo? Sitten on joku tämmönen napajäätikön vallassa. Vidense Videocentralen AB. Maahantuoja videotarvike. Riipisen tie. 16 Oulu. North of the Yukon. Tää näyttää kyllä äärimmäisen tylsältä. Mä tilasin tää Huutonetistä. Mä en tiedä minkä takia. Jostain tilapäisessä mielenhäiriössä tilasin tämän, mutta ei se kallis ollut kyllä, mutta ehkä mä halusin vaan, tää joskus mä missasin tän ja ehkä mä halusin sen hyllyn täytteeksi, en mä tiedä, mutta on muutenkin haasteita kyllä normaali tervehenkisen elämän kannalta, niin tää on yksi niistä kyllä, että hommata tämmönen.
tosi kämäsen näköinen napajäätikön vallassa VHS-kasetti. Ihalkaa siitä. Oi, oi, oi. Joo. Sitten tää näyttää helvetin hauskalle. Scorched Heat, Raivon vallassa. Elikkäs, niin, tää on ruotsalainen jännityskauhuelokuva vuodelta 87. Tää näytti kyllä tiukalle pätkälle. Se vähän mitä mä tuossa kattelin. Ja nyt kun on tää tämmönen Halloween aika, niin mä kyllä ajattelin jopa katsoa tämän. Mutta oikeastaan se suurin syy, minkä takia mä tämän ostin, on se, että mä halusin entiselle työkaverille Sepolle näyttää tästä erään asian tästä kannesta. Seppohan on kovin suuri Commodore 64-fani ja hän on myös niin kuin kovin suuri Ultima-fani. Niin satoi huomaamaan, että tässä kannessa niin nämä äijät, nämä on suoraan pöllitty Commodore 64 tai Amiga 500 sen pelistä, pelin kannesta Ultima 5. Että jostain syystä tämä Castle-video, tai siis onkohan se sitten peräti jo Ruotsissa tämä ryöstö tehty julisteeseen, on otettu, on pöllitty sitten Ultima 5:stä nämä, mikä siinä oli, nämä Shadow Lords, vai ketä nämä on, nämä Warriors of Destiny, vai mikä ne on, joku voi korjata sieltä, että niinku, mitkä nämä pahikset Ultima 5:ssä on, en mä tiedä, mutta pistetään tuohon nyt, jos joku heittää siellä chatissa tai kommentteihin, että mikä noitten pahisäijien nimi on. Sitten on, ai, ui, hänet täytyy tappaa, kyllä hänet täytyy tappaa, hän on Charles Bronson ja vittu Jill Ireland ja Rod Steiger elokuvassa, hänet täytyy tappaa, prrkölö. Eli Charles Bronsonin leffa, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Että mikäs tää oikea nimi olikaan tässä? Love and Bullets. En oo ikinä nähnyt Charles Bronsonin Love and Bulletsia. Ja mun oli kyllä ihan pakko hommata tää ihan sen takia, että tää on CBS Foxin kasetti. Hyvä kasetti ja niin ilmeisen varmaan leikkaamaton. Ehkä mä heitän nyt ihan arvailulla, mutta niin kuin toivottavasti on. Mutta hänet täytyy tappaa, niin semmonen on tässä nyt sitten. Ja tää pitää katsoa Love and Bullets. Ei nyt välttämättä mikä Bronsoni, tiedätkö, niin kuin kuolematon klassikko on, mutta niin kuin, kyllä mun mielestä itse arvoisesti kaikki Jar Bronsonin filmit kyllä pitää katsoa jossain vaiheessa elämää kaikkien maailman ihmisten. Eli siinä on hänet täytyy tappaa laatujulkaisu. Ai, kun on hyviä filmejä, voi vitsi, on kyllä ihanaa. Ihanaa päästä teille puhumaan näistä AR-herkkupalleroista. Ja tässä on tämmönen tietokonehullut. mulla on jotenkin tämmönen fiksaatio tämmöisiin 80-luvun elokuviin, missä tietokone on keskeisessä osassa niin kuin tätä tarinan kerrontaa. Ja niin vaikuttaa vahvasti tässäkin olevan tässä Improper Channels-elokuvassa. Eli tää on joku tämmönen komedia, mikä sijoittuu johonkin tietokonehuijaukseen ja johonkin tämmöiseen. Mutta se, mikä näissä mua kiinnostaa näissä tämmöisissä leffoissa, on se, että miten sen ajan tietokoneet on kuvattu elokuvassa ja kuinka kämäsiltä ne näyttää. Ja mitä niillä niin kuin tehdään. Ja se on yleinen klise näissä leffoissa esimerkiksi se, että niin kuin, sä pystyt joko puhuun, ihan niin kuin, että moi, mitä sulle kuuluu, ja tietokone vastaa, hyvää, kiitos, mitä haluat tehdä tänään. No, voisin vaikka tarkastella kaikki pörssitiedot tältä ja tältä ajalta. Eli nämä on niin kuin tämmöisiä niin kuin, joko niin kuin sellainen ihmisen ymmärrettävillä lauseilla komennettavia tai puhekomennettavia nämä tietokoneet. Se olisi kyllä tosi hieno, jos nykyään olisi jo keksitty semmoinen, että tiedätkö, semmoinen tietokone, mikä ymmärtää, kun sä juttelet sille. Se ymmärtää se, että jos sä puhuttelet sitä, ja se ymmärtää, että okei, tää käsky oli mulle, mutta sitten jos mä vaikka vastaan puhelimeen, niin se ei niin kuin sitä niin kuin ymmärrä. Okei, mä ehkä menen vähän liian deepiin shittiin tässä, mutta niin kuin tässä on tietokonehullut. Ja julkaisijana on tämmönen firma kuin Videoform. Se on julkaissut jonkun verran, ehkä niitten saattaisi ehkä olla harvinaisin filmi, saattaisi olla joko Lost Empire tai sitten Humanoidit. Oliot on se toinen, mikä on mun mielestä, ne on ehkä ne kiinnostavat kasetit Videoformilta, mutta niin kun,
En osaa vielä sanoa, onko tietokone hullut yksi näistä kiinnostavista kaseteista. Toivottavasti, mutta rohkinen epäillä. Sitten mulla on Life Taker. Mä muistaakseni on kolmoskanavan versio jossain aikaisemmissa video unboxereissa Supersäkissä esitellyt tästä filmistä, mutta pitihän se nyt tietysti, koska olen niin typerä, että piti toisillakin kansilla, eli näillä tämmöisillä kämäsimmällä Wolf Tracks kansilla piti hommata tää. Ei, oliks tää Wolf Tracks vai Harley? On tää Wolf Tracks. Mutta siis kuten huomaatte, tää kansikuva on todella kömpelöä artworkia edustaa kyllä, että niinku siinä heikompaa äkkiä alkaa hirvittää. Pääosassa Terrence Borgan, Lea Dreghorn, Peter Duncan. Ohjaus on Michael Pappas. En oo kyllä kattelu Life Takeria, mutta niin mäpä veikkaan, että en mä nyt ihan kauheesti ole menettänyt, kun en ole sitä nähnyt, mutta rest assured, hyvät katsojat, rest assured. Minä aion kyllä joskus elämässäni vielä katsoa. Yes, sir. Sitten on. Tämä tuli tuolta Raahesta tuli sitten Antilta. Mä olin ostanut tämän pitkän aikaa, sitten mä unohdin, että vittu, ostinko mä joltain tyypiltä jotain. Ja sitten tuo Facebookissa helposti niin kuin hukkaa sen ilmoituksen, että missä sä olit huutanut jotain ja missä. No se oli tää mestari, ja pitihän tää nyt hommata, koska hinta ei paljon ollut. Ja tää on näitä hopeakantisia MG ja UA-julkaisuja, että ne on ihan hieno sarja kyllä hyllyssä. Ja onhan tässä pirun hyvät näyttelijät, tässä on John Voight ja Faye Dunaway. Ja tää nyrkkeilyelokuva varmaan vähän rockin tyyliin, toivottavasti on hyvä elokuva. Mutta sille voi olla syy, että mä en ole aikaisemmin kuullut tästä filmistä, koska se saattaa olla paska. No niin, muuten pistää äsken Life Takerin tohon, mutta ei ollut tarkoitus, mutta nyt mä muistin mestarimista. Tää vähän vaatii totuttelua, tää uusi systeemi. Hei, siksi mä en niinku halua kuvata tuolla mun kännykällä enää, koska siis se kuva, tai siis kun se on joku vika, että se niinku pysäyttää sen nauhoituksen automaattisesti, se alkaa pätkiin se kuva. Ja sit muutenkin niinku siis, ja siis myöskin se, että niinku jos mulla on toinen käsi siinä kamerassa, niin mä en pysty sitä niinku esimerkiksi avaamaan niin kätevästi sitä luukkua tällään, niin mulla on nyt tässä kummatkin kädet on käytettävissä, ja mä pystyn paremmin esittelemään näitä kasetteja sitten teille. Scared to Death! Ui, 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 ui. Tää on ollut pitkään mulla hakulistalla. Tää on siis ollut mulla joskus, mutta mä menin joskus viemään tän vaihtoon, varmaan sen takia, että tää oli niin paska, ainakin siihen aikaan, kun mutta niin kuin nyt se on vihdosta viimein sitten hommattu takaisin hylly. Ja tässä on hyvä takakansi teksti. Vihjaillaan, että jenkkiläisissä viemärissä asustaa jos jonkinlaista alligaattoria, jäättiläisrottaa ja hirviötä. Tässä elokuvassa esiintyvä oli jo ylittää kauhistettuvuudessaan ne kaikki. Koko kaupunki on aivan ymmällään. Kukaan ei tiedä, mistä on kysymys. Ainoa, mitä tiedetään, on, että jokin mielipuolisilla voimilla varustettu tyyppi tappaa ihmisiä kuin kärpäsiä. Se iskee äkkiarvaamatta ja ilman mitään logiikkaa. Toiset sen uhrasta löydetään pahoin raadeltuna ja koomaan vaipuneina. Toiset katoavat kuin maan alle. Ex-poliisi Ted Lanergan ei tahdo poliisin toistuvista pyynnöistä huolimatta ottaa asiaan mitään kantaa. Kaverilla on omassa etsintätoimistossaan ihan riittävästi tekemistä, mutta kun hänen oman tyttöystävänsä joutuu uhriksi, Lanergan päättää panna toimeksi. Mies aavistelee, ettei mitään jokapäiväistä jutusta ole kysymys, ja aavistukset osuvat nappiin. Viemärin pimeössä on kehittämässä jotakin, joka saa kylmät värin selkäpiihin. No niin, siinä kuulitte Scared to Deathin juonipremissin. Ja kansi on mun mielestä tosi hieno. Tää on tosi siisti kansikuva, eikö vaan? Mä ainakin tykkään. Ja tää on tätä Nordic N-linein sleekkiä designia, että ei, siinä on pari kuvaa ja sitten teksti on siellä ja näin poispäin. Hieno julkaisu. Ja toivottavasti tykkään elokuvasta ainakin paremmin kuin silloin joskus aikana. Ui, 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 ui,
Eli jostain tilapäisestä mielenhäiriössä ostin, kun halvalla lähti Huutonetistä, UKX-versio, eli Warrior Teräs-soturista. Ja kuten huomaatte, kuten suomalaisessa kasetissa tässä on kyseessä tämä kansipaperi, jossa tämän neidin tissejä ei ole sensuroitu tässä kannessa. Toisin kuin esimerkiksi Future-filmin julkaisemassa DVD-versiossa on nätisti piirretty tuohon strategisiin kohtiin, on piirretty niin kuin vaatteet päälle, mutta ei näissä. 80-luvulla se oli ok, mutta niin kuin ilmeisesti ei enää DVD-aikana. Tämä peli ei muuten veteli. Mutta joo, Iron Master on Umberto Lenzin ohjaama barbaari, miekka ja makia, tai no, barbaari elokuva, tai oikeastaan kivikautiselokuva. Tämä on tämmöinen heimo, joka elää jossain kivikaudella. Muistaakseni ihan katsottava seikkailu, siis tosi pienen budjetin seikkailufilmi, mutta ihan katsottava sellainen kyllä oli tämä. Että ja siis tosiaan tämä on helppo löytää, jos ei nyt välttämättä suomalaisena Magna-filmin kasettina, mutta niin kuin ainakin sitten kyllä Future-filmin DVD. Hieno leffa. Warrior Teräs-soturi. Sitten on tässä joku tämmönen leffa. Tämä sain Mikalta matkaan mukaan tuolta Tervolasta. Vaarallinen tehtävä Nairobissa. Joo, tää on Charlton Heston, Maud Adams, John Savage ja John Ruth Davies in Nairobi. Ainakin hyvät näyttelijät tässä on. Charlton Heston tuo mun mielestä aina tämmöistä tiettyä arvokkuutta leffaan kuin leffaan, missä näyttelee. Ja John Savage muistetaan tietysti Kaurin metsästäjästä ja Maud Adams, James Bond. Oliko se tuossa Octopussissa? Oliko se jossain muussakin? Heittäkää kommentti. No mutta joo, tässä on tämmönen Embassyn julkaisema kasetti. Euroopan Vision Embassyn julkaisu. Että, no ei nyt varmaan mikään kauhean arvokas tai haluttu, mutta niin kuin, voi olla jopa ihan ok leffa. Joo, semmonen Nairobissa. Ui, vihdoinkin, oi, Remo, aseeton ja vaarallinen. Hän on täydellinen, mikä? Elävä ase. Hän on täydellinen elävä ase. Eli Fred Ward näyttelee tämmöisen sarjakuvasankari. Oliko tämä joku sarjakuvafilma sitten? Filmatti sanottu. Joo, tämä PG-13 seikkailu. Ja tämän nimi on, alkuperäinen nimi on Remo Unarmed and Dangerous, mutta mun mielestä tämän nimi on, toinenkin nimi on Remo Adventure Begins. Eli tuotantoyhtiö on selvästi luottanut siihen, että okei, tästä tulee hitti, mutta ilmeisesti tästä ei tullut hittiä, koska mun tietääkseni tämä on ainoa Remo-elokuva, mitä on ikinä tehty. Ja muistaakseni tämä oli jopa ihan hyvä. Tätä mä oon vähän aikaa hakenut tätä Orion Esseltä videojulkaisua. Mutta joo, yllättävän hankala sitä oli saada, mutta niin kuin, en mä väitä, että tämä on mikään älyttömän arvokas, mutta niin kuin, mä väitän, että ei sitä kauhean usein liiku. Harmi, mä en pysty enempää kommentoimaan elokuvaa, koska siitä kun mä oon viimeksi nähnyt sen, niin siitä on niin sairaan monta vuotta aikaa. Hei, ja yksi juttu, miksi mä muuten haluan myös tehdä näitä juttuja tässä, koska siis mulla on tämmönen uusi oikein V-logaukseen tarkoitettu tämmönen Rode mikrofoni, eli äänen tässä videossa pitäisi olla aivan omaa luokkaansa. Tää on tosi tämmönen studiotason mikrofoni ja se poistaa niinku, tiedätkö, ensinnäkin niinku huoneen kaikua, mikä niinku aina on vituttanut mua. Näissä, kun kuvaa niin kuin talossa sisällä. Vähän niin kuin silloin, kun juhlajätkiä kuvattiin. Kaikki tietää juhlajätkät, niin silloin siihen mua vieläkin vituttaa. Eniten mua vituttaa, kun mä katselen sitä. Se on semmoinen huonekaiku on niissä äänissä. Mutta sitä on vaikea, jos se äänitystilassa on niin kuin semmoinen kaiku ja se on äänittynyt sellaisena, niin sitä on tosi vaikea poistaa mitenkään jälkityöstössä. Täällä varmaan nykyaikaisella laitteella pystyy helposti sen poistamaan, mutta en ole koulutukselta mikään
tiedätkö, niin kuin ääni asiantuntija, joten osaa sanoa sitä mitään. Mutta vittuu semmonen juttu, vaan nyt puhutaan vaarallisesta tehtävästä. Ui, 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 Jim Chris Mitchum. Ei Jim, vaan Chris Mitchum. Oi sootana. Bugil Gwon. Victoria Loveland. United World Incorporated Hollywood. Tämä on joskus nähnyt, ja tämä on näitä, just näitä tämmöisiä Indonesia tai Filippiini, tosi kämmöinen halpistoiminta. Tämä muistaakseni oli aika hyvä, mutta siis mä tykkään näistä yleensä, näistä tämmöisistä leffoista, ja tämä oli muistaakseni ihan jees. Professori Lee Karamazov on neuvostoliittolainen huipputiedemies, keksintöissä on miljardin armoinen. Hänen jäljillään on Kiinan vastavakoilu. Neuvostoliitto haluaa omansa. Huumausaineet ja salakuljettavat ammattisotilaat saavat vihiä asiasta. No niin, no se on semmoinen tämmöinen muka niin kuin kansainvälinen elokuva, mutta niin kuin typerää, hassua actioniähän tämä on alusta loppuun asti. Ainakin sen verran, mitä mä muistan. Ja hei, haluan taas kiinnittää huomio tähän kansimaalaukseen, mikä voi hyvinkin olla taas niin kuin kotimaista alkuperää, koska niin kuin semmoinen tietty kotikutoisuus tässä kieltämättä on, vai mitä olette katsojat siitä mieltä? Kyllä, vaarallinen tehtävä. Nimi on varmasti pelkkää sattumaa, jos vertaa tähän TV-sarjaan. Ui, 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 Rutku, Rutger Hauer, vittu. Moniko oli meidän Rutger Hauer livessä. Mutta mehän pidettiin live-lähetys tästä miehestä. Eli mies, joka valitettavasti muutama kuukausi sitten kuoli tuossa ikävästi pois. Mutta tota noin, niin tää oli leffa, minkä mä olisin halunnut sitä varten kyllä katsoa. Mutta mulla ei silloin vielä ollut tätä, mutta onneksi Mika Tervolasta lahjoitti meikäläiselle tämän. Olikos tää muuten kauppiaskasetti? Ei taida olla kauppiaskasetti, eiköhän se ihan normaali julkaisu ole. Vittu, sori kun mä köhin ja röhin tässä. On se, kato kun tuossa vuokraamon tarra, niin on tää ihan oikea vuokrakasetti ollut. Mutta niin kun, tää vaikuttaa ihan hyvältä filmiltä. Tää on joku tämmönen ydinsukellusvenefilmi, missä on, tässä on muuten Martin Sheen ja Rutger Hauer. HBO on TV-tuotantoa, mutta niin kun HBO kun on kyseessä, niin se ei ole mikään niin kun huonosti sanottu kyllä. Mutta joo, ilmeisesti tässä joku samaan aikaan, kun maailman lehdistö kokoontuu seuraavana Reaganin ja Gorbachevin ensi tapaamista, mutta kukaan ei osaa aavistaa, kuinka lähellä ydinkatastrofi on. No niin, tässä on juuri premissi minun makuun. Ai, vihollisen vesillä. Ja sitten tulee kunnon kannon ryönää pirusoikoon. Tää on hauska varmasti. Tää on varmasti niin paska, että kun tätä alkaa katsoa, niin alkaa oikein pökerryttää. Jolla oli sydän, Cannon Group tuotantoa, eli nämä on selvästi lähtenyt apinoimaan tätä, mikä se on se Johnny Five filmi, mikä sen nimi on se Short Circuit, joo, mutta ilmeisesti se oli jonkin sorttinen hitti tämä Short Circuit, joten totta kai Colin Globus veljekset päättivät tehdä sitten oman robotti rakastuu elokuvansa, ja sitten syntyi robotti, jolla oli sydän, Too Much. Joo, tää näyttää takakannessa, näyttää kyllä, että tää robotti on ihan sikahieno, hieno kyllä. Tää on just tämmönen filmistä, mikä mun on ihan varmasti pakko katsoa. Tää on todennäköisesti tosi paska lasten filmi, mutta niinku, hei come on. Mä katselin jopa Mac and Me, joten mun on pakko kyllä niinku robotti, jolla oli sydän. Sekin pitää kyllä nähdä. Sitten muutama vielä ja sitten päästään supersäkkiin. Tässä oli joku, että mä sain Mikalta. Ihan vaan sen takia otin, että tää oli Imperial Entertainment. Mutta siis juu, onhan tässä Sharon Stone kyllä. Blood and Sand on nimi. Ja tässä on tosiaan joku tämmönen thrilleri, erottinen thrilleri. Ja en mä siitä sen enempää jaksa mitään sen kummempaa sanoa, koska en sitä tiedä mitään. Mutta Imperial Entertainment, se on se, mikä meikäläistä ja Raahen arsia kiinnostaa. Ja tääkin on muuten Imperial Entertainment, mutta niin kuin se on tuossa toi tarra päällä. Mutta tää näyttää jo huomattavasti kiinnostavammalta, eli Delta Heat, Lance Henriksen ja Anthony Edwards tosta Miracle Mileista. Sanotaan Miracle Mile. Joku voisi mainstreamin päijä voisi sanoa teho-osasto, mutta mä sanon Andrew Steven, Miracle Mileista.
Mutta Lance Henriksen, hän ei esittelyä kaipaa. Ja tässä on kysymyksessä sitten joku tämmöinen New Orleansiin sijoittuva kyttäleffa. Kovien elokuvien toimintasankari. Alien 3, Terminator Hard Target, Stone Gold, syntynyt vaaralliseksi. Mikähän vittu siinä on? Tämä Stone Gold on kahdessa eri kannessa kirjoitettu Stone Gold. Että niin kun, ne ei ole tajunnut, että se on Stone Cold. Mutta joo, tässä on varmasti tämmönen leffa, minkä mielelläni kyllä katso. Ja sitten vielä Blaxploitaatio, Jadeen Kosto. Ui, tää on niinku mun mielestä niinku tavallista parempi Blaxploitaatio-elokuva. Eli tämähän on niinku semmoinen kauhuleffa. Tumma, jos joku ei tiedä mikä on Blaxploitaatio, niin se on ehkä mun mielestä vähän ruma nimitys. Siis tälle elokuvalajityypille, mikä niinku siis on tarkoitettu nimenomaan suunnattu niin kuin kaupunkilaisille, tummaihoiselle väestölle 70-luvun Amerikassa. Eli tässä niin kuin puolustellaan nimenomaan värillisten oikeuksia. Siis sankarit ovat värillisiä ja näin poispäätä. Mutta niin kuin se exploitaatio kuulostaa mun mielestä aika rumalta, koska ei näissä nyt niin kuin hyväksi käytetä ketään, vaan niin kuin, paitsi niin kuin ehkä sitä, että, niin kuin, tiedätkö, että okei, nämä leffat myy tietyllä niin kuin, tiedätkö, yleisösegmentillä, mutta niin kuin, jos kerta näin, niin mun mielestä niin kuin kaikki elokuvat on exploitaatio. Niin kuin, esimerkiksi joku Marvel Super Hero voisi olla supersankari-exploitaatio, tai sitten Star Wars on Star Wars-exploitaatio, tai jotain niin kuin Jedi-runkku-exploitaatio, tai jotain semmoista. Mutta niin kuin, anyway, Jadeen Kosto on hyvä leffa, kannattaa katsoa, jos semmoinen sattuu löytymään. Mä satuin just tätä ennen ostamaan sen tuolta Tampereen 5-tähden leffadivarista. On tota no niin, UK Blu-ray, mikä oli varsin hyvä julkaisu siitä kyllä. Ja tää on oikein hyvä leffa. Että no niin, aika vähän tunnettu bläkkärifilmi, että niin kun, harvoin tästä puhutaan. Mutta niin kun tää, jos yhtään lajityyppi kiinnostaa, niin kannattaa ilman muuta katsella Jadeen Kosto. Jes. Sitten vielä. Ui. Kurly-video. Dustin Hoffman. Alfred on nice huolet. Ja kuten nämä kolme edellistä, nämä mä kaikki sain tuolta Mikalta mukaan. Eli tää oli kans semmonen, no pitää nyt kaikki kurly-videot olla, niin tää nyt oli kans. Tää on joku italialainen leffa, missä on Dustin Hoffman. Ja kuten huomaatte, tässä kannentekijä ottaa kyllä kaiken siitä irti, että heillä on Dustin Hoffman tässä heidän elokuvassaan kyllä. Että niin kun, ja tää kuva on vissiin jostain Oscar-gaalasta, että niin kun, se ei kyllä todellakaan lähelläkään tästä leffasta, mikä tää on. Tämä on varmaan ihan vitun paska leffa, mutta anyway, niin kuin sanoin, niin kaikki kurly-videon julkaisut kyllä pitää olla hyllyssä. Se on ihan saletti homma kyllä. En siis leffasta osaa muuta sanoa kuin, että niin kuin on vahvasti sitä mieltä, että se saattaa olla todella paska. Semmosia. Vedetään sitten vähän. Supersäkissä meillä on Ghoulies, Western Video International, kyllä. Tämä sain Mikalta matkaan Tervolasta ja oi vitsi, tää on pitkään ollut hallinnassa, ei vaan haussa. Ilkeät pikkuperkeleet, nimenomaan tämän liikanimen takia, ilkeät pikkuperkeleet. Eli siis kyseessä on Charles Bandin tuottama tämmönen roskaleffa. Missä tämä on Kremlins klooni. Mä oon nähnyt tämän, tämä on ihan ok, mutta ei mitään nyt kauhean erikoista. Mutta niin kuin, kyllä näissä Charles Bandin tuottamissa leffoissa, niin näissä on kyllä niin kuin, on oma hohteensa kyllä. Ja mun mielestä ihan hauskoja maskeerausefektejä tässä oli kyllä, ja semmoista what the fuck-meininkiä, mutta niin kuin, kuten sanottu, ei. No en mä tiedä, mun täytyy katsoa tää uudestaan. Ja kyllä mä aion nyt tänä Halloweenina katsoa tämän uudestaan sitten. Ehkä mä teen sitten tarkempaa arvostelua sitten, koska siis mä oon nyt äänitellyt, siis kuvaillut itteeni puhumassa englanninkielisessä
englanninkielisiä tämmöisiä arvosteluvideoita, ja Ghoulies voisi hyvinkin olla semmoinen, mikä mä voisin siinä käsitellä. Eli niissä on ideana on se, että niin kun yksi leffa, mä puhun tarkemmin jostain tietystä leffasta ja englanniksi. Se ei ole kauhean helppo ollut kyllä, koska niin kun mä en natiivisti puhu kuitenkaan niin kun äidinkieleni englantia, ja kun mä en niin kuin tee käsikirjoituksia näitä videoita varten, niin lennosta tällään yksin kameralle englannin puhuminen ainakin mulle voi olla vähän hankalaa, mutta katsotaan mitä sitten tulee. En mä sitä nyt sillain kauheasti reissaa, enkä mä osaa sanoa koska ne tulee, mutta silleen, mutta tiedätte, että on semmoista tulossa. Mutta niin kuin hei, Vihdoinkin ilkeät pikkuperkeleet on saavuttanut Tampereen ja meikäläisen videohyllyn siitä. Kyllä, tämä on semmonen, niin kuin, mistä kyllä niin kuin, kannattaa olla iloinen. Ja tämä menee kyllä Saatanan lunnat, joka on toinen Charles Bandin tuottama lafkan, siis Empire Pictures, niin tämä menee kyllä kunniapaikalla heti sen viereen. Ja muuten Saatanan lunnat, eli Dungeon Master, se on kanssa huippuleffa. Itse asiassa mä tykkään sitä kyllä enemmän kuin Ghoulisista, mutta en nyt mene vannomaan tätä, koska tää pitää myös niin kuin nähdä uudestaan. Joo. Sitten vielä. Oi, kannibaalien polttouhrit, saatanan perkele. Siinä on niin kuin nimi. Tässä on vittu titteli, saatanan kannibaalien polttouhrit, saatana. Oi, ja siis se on niinku hauska titteli mun mielestä, koska mun ymmärtääkseni, mun tietääkseni, ainakaan mä en muista, että tässä olisi ketään poltettu kyllä elävältään, saatikaan useampia ihmisiä. Mutta mä veikkaan, että tämä nimi on tullut siitä, että Suomessa esitettiin tämä TV-sarja Holocaust, se esitettiin Suomessa nimellä Polttouhrit, niin ilmeisesti tämän videon kääntäjä on niinku tulkinut, että okei, holokaust tarkoittaa varmaan polttouhrit. Ja sitten se on niinku, että okei, joo, hei, kannibaalien polttouhrit, se on hyvä nimi. Ja se on itse asiassa aika hyvä nimi. Se kyllä niinku lupaa mun mielestä paljon enemmän, mitä tämä leffa tarjoaa. Ja hei, don't get me wrong, mun mielestä kannibaal holokaust on saakenin tyly leffa. Mutta niinku se, että tässä suomalaisessa versiossa ei ole kyllä mitään katsottavaa kyllä kenellekään. Tämä on leikattu 10 minuuttia tää filmi, että tässä on ihan jokainen verinen kohtaus poistettu, ja tästä ei kyllä välillä tajua yhtään mitään. Mutta niin kun onhan täällä tosi raaka takakansi, tässä on nää, oikeastaan varmaan mitään näistä kohtauksista ei näy itse leffassa, vaikka tässä on tää kuuluisa tää nainen seipäässä kohtaus, ja sitten tää, missä nää repii sikiön naisesta ulos. Joo, kyllä tää on juuri niin raaka filmi kun tää antaa ymmärtää, tää Cannibal Holocaust. Ja, mutta niin kuin, ei mun teille sitä tarvitse selittää, että te olette varmaan kaikki nähnyt kyllä Cannibal Holocaust. Ja tää on helposti saatavilla suomalaisena DVD:nä kyllä, ja ympäri maailman Blu-rayna, että onhan tää kauhuelokuvan klassikko kyllä. Tänne mä sanoin, että onks tää edes kauhuelokuva. Tää on tämmönen semidokumentaari tämmönen, jopa niin kuin voisi sanoa, että tämmöinen Mondo-elokuva, eli Mondo on tämmöinen niin kuin muka sensaatiodokumentti. Mutta niin kuin, joo, että se olisi vähän harhaanjohtavaa sanoa, että Cannibal Holocaust on kauhuelokuva, mun mielestä. Vähän samalla lailla kuin esimerkiksi Texas Chainsaw Massacrekaan, ei se välttämättä ole kauhuelokuva, se on terrorielokuva, mutta tämä on tämmöinen niin kuin Mondo-elokuva, sanotaan näin, semidokumentaarinen terrorielokuva. Sovitaan näin mieluummin, joo, se kuulostaa paremmalta. Mutta tää on haluttua kamaa ulkomailla. Tää kansi on todellakin uniikki Suomen versiolle. Mun tietääkseni missään muualla maailmassa ei tämmöistä kansivariaatioa kuin tässä. Eikä tietenkään toi nimi on täysin käsittämätön ulkomaalaisille. Ja tää takakansikin kaikessa cheesinessissä on niinku nää veritahreita ja nää, niin tää on haluttua kamaa ulkomailla. Itse asiassa mulla on monta kertaa ulkomailta kysytty, että niin kun, onko Cannibal Holocaustia. Ja nyt voin ilolla sanoa, että on, koska mulla oli aiemmin oli Cannibal Holocaust kans, mutta se oli kopiokasetti. Mutta nyt tää on kyllä ihan ehto Alfa Panorama film ja video julkaisu. Tää ei todellakaan ole, niin kun, ei ole todellakaan mikään kauhean yleinen kasetti, että
no huuto netistä ostin 30. Että sain siitäkin maksaa, että kyllä tämä nykyään on käynyt todella halvina, harvinaisesti. Mä veikkaan, että moni on varmaan myynyt niin kuin oman kappaleensa ulkomaille, koska siellä tätä varmasti eBayssä kyllä on kysyntää, että niin kuin, jos haluatte tienata sievoiset rahat, niin siellä kannattaa yrittää myydä sitä ennemmin kuin yrittää myydä sitä tota noin, niin, esimerkiksi huutonetissä. Joo. Ja tässä oli tosiaan, niin kuin, ajat on vähän muuttuneet, että se on tämä, mä muistan, kun elokuva-aitan toi Heikki sitä päivitteli, että niin, okei, vittu, multa loppu meinaan Gorehoundin tilaaminen, kun se myi siis liikkeessään Gorehound-lehteen, mutta niin, nyt se loppu, koska ne vittuili mulle, mä en enää kuuntele tämmöistä, että siinä oli, niin, kun oli Mika Bakin kotivideopalstalla, tai Suomi-videopalstalla oli se, että niin, se oli heittänyt, että Cannibal Holocaust on niin leikattu, että sen hinta-arvio on 10 €, ja sitten tämä kauppila oli kirjoittanut sen Gorehoundin, että hetkinen, että ei se nyt ihan tollaankaan ole, koska täällä Tampereella jonotetaan sitä ihan niin kuin oikein 180 markalla tai jotain. Mä nyt heitän ihan päästä, tää voi olla heittää tää juttu johonkin suuntaan, mutta... Ja sitten ne oli vastannut siihen kirjeeseen, että niin kuin, joo, että anteeksi, tässä saunaillassa me päätimme, että Cannibal Holocaustin keräilyarvo ei ole 10 €, vaan se on 11. Sori vaan. Ja sitten siellä, että jaha, okei, te vittuilette mulle. Meille Tampereelle ei enää tilata tota Gorehoundia. Mutta mun nähdäkseni kyllä kummatkin osapuolet olivat oikeassa, mutta siis jos tätä nyt 10 markalla tai 10 eurolla olisi vaivaksi asti joka puolella, niin en mä välttämättä olisi kyllä tätä niin kuin supersäkissä käsitellyt. Että niin kuin, kyllä se jotain kertoo kyllä niin kuin tästä nykyisestä pörssiarvosta tässä niin kuin mun mielestä kannibaalien polttouhreissa. Joo, en tiedä sitten, mitä mä tuolla kopiokasetilla teemme, mutta niin kuin, katsotaan mitä sillä keksi. Olisiko siellä joku, pitäisikö joku kisa tehdä tai jotain, en mä tiedä. Mutta joo, tämmösiä, hei kuulkaa, tällaisia oli nyt videosäkin ekassa jaksossa. Heittäkää mulle tota noin, niin palautetta tänne kommenttikenttään, että niin kuin, mitä te olette mieltä tästä ekasta jaksosta. Mitä te olette tästä studiosetupista mieltä, tuleeko täällä jotain... Kaipaatteko te sitä kännykkäkamerakuvaamista tai jotain? Niin kun... Heittäkää mulle kommenttia ja muutenkin muistakaa tilata tämä kamera ja painakaa myös sitä herätyskelloa tai sitä niin kun kellon kuvaa tuosta alarlainasta, että te olette ilmoituksena, kun meikäläistä tulee uusi video. Ja muistakaa tosiaan myös mennä videospace.fi ja rekisteröityä sinne käyttäjäksi, koska sinne nämä kaikki skannauksena nämä kasetit tulee ja siellä on muutenkin nyt paljon uutta. Tässä välissä pari kuukautta on mennyt edellisessä videosta, mä oon paljon kehittänyt sitä taas eteenpäin. Nyt siellä on semmoinen arvostelut-osio on erikseen, että siellä niin kuin näkyy käyttäjien arvostelut sitten. Niitä voi selata paljon tarkemmin sieltä, että itsekin pääsette kirjoittamaan arvostelua sinne sitten. Käykää ihmeessä vilkaisemassa. Ja hei, muistakaa, ensi viikolla avataan toi seuraava paketti sitten tuolta, että tulkaahan paikalle ehdottomasti, te ette halua missata sitä. Yes.